Tervetuloa taas TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän valitsemanne aiheen. Mutta tätä en olisi uskonut tapahtuvan. Tämän viikon aiheeksi te äänestitte, että saan itse valita. Siis minä. Wow. Kiitos ja oikeesti. Mä pohdin pitkään, että mistä mä haluaisin puhua ja mihin paneutuu. No sitten mun alitajunnastani pullahti mieleen yläasteen tupakkanurkalla kuultu vanha legenda. Maken veli poltti joskus kannabista. Se sekos ja kuori itsensä niinku appelsiinin. Kannabis. Ainakin omasta näkökulmastani on meillä Suomessa vielä suht tabuaihe. Kukaan ei siitä oikein puhu ja silloin kun puhuu, niin jutut on joko kannabis ratkaisee kaikki ongelmat, hommaa sulle tyttöystävän, lopettaa lähi-idän levottomuudet, tai kannabis on 100-prosenttinen nistipäihde, tappaa sinut ja koko sukusi, jos edes ajattelet sitä. No, tähän keskusteluun pitääkin siis saada järjen ääni. Minä. Vaikkakin tässä jaksossa käsitellään kantsua lähinnä päihdekäytössä, ei todellakaan sovi unohtaa sitä, että hamppu on myös hyötykasvi, josta voidaan valmistaa selluloosaa paperia varten, eristeitä, tekstiilejä, köysiä, jne. Mutta teidän on ihan turha yrittää polttaa äidin ostamia hamppuverhoja, niistä ei pilveet pääse. Hampun edut on siinä, että kun metsää voidaan kaataa noin 20 vuoden välein, niin hamppupellon voi kaataa kerran vuodessa. Hamppu on myös kestävämpää, eikä esim. Paperikäytössä kellastu niin helposti kuin puusta valmistettu paperi. Mutta ettehän te sellaisesta välitä. Se, mistä te pärinäerot olette kiinnostuneita, mitä se kannabis oikein tekee ihmiselle? No kannabis on siis tosissaan kasvi, jonka kaksi yleisintä tyyppiä on korkeaksi kasvava ja kapealehtinen sativa ja lyhyehkö leveälehtinen indika. Kasvin päihdyttävyys perustuu kannabinoideihin, joista merkittävin on THC, eli tetrahydrokannabinoli. Yleisimmin kannabista tosiaan käytetään poltettuna, mutta on myös muita tapoja, kuten syöminen ja vähän harvinaisempi vaporisointi. Älkääkä nyt keulko, se että kaadatte dänkkisäkin suuhunne ja nialaisette tekee teistä pelkästään idiootin. Poltettaessa kannabiskasvista käytetään usein kuivattua kukintoa. Kerta-annos vaihtelee suuresti muun muassa laadun ja käyttäjän toleranssin mukaan noin 0,1 grammasta 0,5 grammaan. Ei ole varmaan yllätys, että mitä enemmän olet polttanut, sitä enemmän sitä tarvit päästäksesi pilveen. Vaikutukset voi huomata lähes heti polttamisen jälkeen ja lakipisteen eli niin sanotusti korkeimman hain saavuttaa vähän polttotavasta riippuen 5-10 minuutin kohdilla. Stressi lievittyy, naurattaa, ruokahalu ja ajattelukyky lisääntyy, aistikokemukset vahvistuu, voit kokea asiat mielekkäämpinä ja jopa lievää euforiaa. Mutta huonojakin puolia löytyy. Suu kuivuu, silmi alkaa verestämään, jotkut saattavat kokea ahdistusta, masentuneisuutta tai jopa paniikkikohtauksen. Reaktiokyky laskee, koordinaatio heittää, muisti pätkii, sydän saattaa hakata lujaa, tarkkaavaisuus laskee, älkääkää jumalan tähden lähtekö auton rattiin savuissa. Kuitenkin kannabiksen todelliset haitat tulevat esiin vasta pidemmän polttoputken jälkeen. Nukahtaminen on vaikeaa, ruokahalu on kateessa ja ihmisestä tulee passiivinen. Mikään ei oikein enää innosta. Nämä vaikutukset kuitenkin hälvenevät ajan kanssa. Tähän vielä miinuksena se, että kannabista ostaakseen pitää olla tekemisissä rikollisten kanssa, joka on tietysti aina oma riskinsä. Mutta herääkin kysymys. Voiko kannabiksen polttamiseen kuolla? No, ei. Ei voi kuolla. David Schmader arvioi kirjassaan Weed the User's Guide, että tappava annos pajaria olisi 680 kiloa vartissa. Aika rautakeuhko, etten sanois. Tosin tämä ei poista sitä, että kannabis voi altittaa sinut esimerkiksi autokolarille ja näin ollen välillisesti tappaa. Pilvessä oleminen kestää muutaman tunnin. Ensimmäisen tunnin aikana olo on tietenkin vahvimmillaan ja siitä sitten pikkuhiljaa alkaa lievenemään. Kannabiksesta ei tule krapulan kaltaista huonoa oloa, mutta seuraavana päivänä polttaja saattaa käydä hitaalla. Jenkkiläinen psykologian järjestö APA teki tutkimuksen siitä, vaikuttaako teiniään polttelu myöhemmän elämän terveyteen. Tulokset olivat yllättävät, kun huomattiin, ettei polttelijoilla esiintynyt astmaa, korkeaa verenpainetta, psykooseja tai ahdistuneisuushäiriöitä sen enempää kuin verrokkiryhmälläkään.
tutkimusta johtanut Jordan Bechtold. Tutkimusta johtanut Jordan nimi Bechtold. Tuo nimi sanoo, että psyykkistä ja fyysistä terveyttä kuvaavissa tuloksissa ei ollut mitään eroja. Marihuanan käytön määrällä tai tiheydellä ei ollut vaikutusta. Kuitenkin, jos nyt plaadaatte koko yläasteen, niin ei tarvi olla Einstein tajutakseen, että sellainen vaikuttaa negatiivisesti muun muassa koulumenestykseen ja saattaa aiheuttaa syrjäytymistä. THL:n tutkimuksen mukaan nuorena aloitettu käyttö voi myös haitata aivojen kehitystä. Mainitsin tuossa aikaisemmin, että kaikesta tulee mielekkäämpää. Kolikolla on kova kääntöpuoli etenkin tässä kohtaa. Jos kannabiksen polttamisesta tulee päivittäistä, homma menee helposti siihen, että selvinpäin mikään ei enää kiinnostakaan. Tarkoitan siis sitä, että oikeasta elämästä voi olla vaikea ottaa kiinni, kun on tottunut olemaan pilvessä. No mut en tietenkään sano, että näin kävisi jokaiselle, joka polttaa päivisin, mutta sanon, että riski on varsin todellinen. Kuitenkin tällaisetkin oireet häviävät ajan kanssa polttoputken loputtua. No mutta Wikipediaa ja tutkimuksia pystyy ihan kuka tahansa lukemaan, mutta oikean kuvan saaminen on sellaisista kauhean vaikeeta. Suomesta ei ole kovin paha homma löytää kannabiksen käyttäjiä ja siksi kysyinkin muutamalta heistä, miltä kannabis tuntuu. Ja tässä vastaukset. Kaikki mistä muutenkin nauttii, tuntuu vaan entistä paremmalta. Vähän sekava ja vetelä olo. Ajattelee paljon kaikkea, mut kumminkaan ei oikein mitään. Kun niin paljon pyörii mielessä, ettei saa mistään ajatukset kunnon kiinni. Mä poltin X:n ja Y:n kanssa lauantaina, niin kyllä se taas sai mut niin jumiin, ettei mitään järkeä. Vähän samalta kuin makais juustomeressä, eikä kiire mihinkään. Ja niin, juustomerellähän tässä tarkoitetaan siis urheilutaloilta usein löytyviä kuoppia, joissa on sellaisia vaahtomuovipalasia. Kaikki kommentit oli eri henkilöiltä. No, usein sitä kuulee, että kannabis vaikuttaa kaikkiin eri tavalla. No. Pitää huomioida, että ensinnäkin kaikki ihmiset ovat erilaisia ja kokevat eri asiat eri tavalla. Myös kannabiksen eri lajikkeet tuottavat erilaisia olotiloja, kuten esimerkiksi sativakasveja pidetään piristävinä ja naurukohtauksia aiheuttamana, kun taas indikakasveja pidetään enemmänkin rentouden ja rauhallisuuden tunteen tuovina. Hei, Aleksi, nyt stuntti seis! Kuulin porttiteoriasta! Oi, porttiteoria. No, porttiteorialla meinataan siis sitä, että kun käytät mietoja päihteitä, se avaa portin vahvempiin päihteisiin. Eli sainpas tästä kannabiksesta hyvät kiksit, millaisetkohan kiksit saisin amfetamiinista? No, pitää ja ei pidä paikkaansa. Kerron teille esimerkin. Kannabisti Kaarolla tekee mieli kannabista. Hän menee ostamaan sitä tuntemaltaan huumedealerilta. Kun Kaarlo pääsee paikalle, hänen dealerinsa sanookin, ettei tänään ole kannabista saatavilla, mutta sanoo taikasanat vielä perään. Mulla olisi kyllä tässä essoja, lappuja, piriä, lakkaa, jne. Haluatko ottaa? Jos Kaarlo ottaa, porttiteoria on toteutunut. Jos taas ei, niin teoria ei pidä paikkaansa. Vaikka dealerilla onkin osansa tässä näytelmässä, Kaarlo silti itse tekee päätöksen, mennäkö portista vai ei. Niin että tälläkin kolikolla on kaksi puolta. New Hampshiren yliopiston tekemän tutkimuksen mukaan kannabista polttaneiden teinien siirtymistä muihin laittomiin huumeisiin selittävät lähinnä elämäntilanteeseen liittyvät tekijät, kuten stressi ja saako töitä vai ei. Jutellaan vielä vähän tuohon loppuun lainsäädännöstä ja täällä meillä Suomessa se sanoo, että leäpoika ei vaan auke koske niihin. Eli siis, no, kiellettyä, laitonta. Kasvattaminen, huumausaineen käyttöön, hallussapito, myyminen, maahantuonti, levitys ja käyttö, laitonta. Törkeän huumausaineen rikoksen raja kuitenkin ylitetään vasta 1 kilon kohdalla. Meillä koto-Suomessa kannabis kiellettiin 1966 YK:n huumeita koskevan yleissopimuksen ratifioinnin yhteydessä. Tästä huolimatta kannabiksen käyttö ja hallussapito eivät kuitenkaan olleet rangaistavia ennen vuotta 1972. Silloinkin asia meni valiokuntaan asti päätettäväksi ja siellä äänet menivät tasan ja Jonnebiksen laillisuus ratkaistiin arvalla. Kyllä, arvalla. No mutta mistä tämmönen kantsukielto sitten juontaa juurensa? No, katseet kannattaa suunnata alkoholikieltolain aikaiseen Amerikkaan. Hommaa valvoi Harry Anslinger, kieltolakiviraston pomo. Alkon kieltäminen oli kuitenkin tulossa tiensä päähän, niin piti hän virastolle keksää jotain tekemistä.
Arvaatteko jo? Nimi vaihdettiin päihdevarastoksi. Päihdevarastoksi. Nimi vaihdettiin päihdevirastoksi ja Anslinger alkoi levittää sanaa, että kannabis aiheuttaa raivonpuuskia ja väkivaltaisuutta. Hän myös kirjoitti 30 lääkärille saadakseen tähän varmistuksen. 29 näistä lääkäreistä oli sitä mieltä, että ei pidä paikkaansa, ja yksi oli sitä mieltä, että kyllä, kyllä näin on. Heittäkääpä villi veikkaus, että ketä näistä Anslinger uskoi. Tämän yhden lääkärin lausunnolla hän sitten sai taisteltua kannabiksen laittomaksi vuonna 1937. Ja sitten jenkit tyrkytti tätä omaa näkökantaansa muille ja no, tässä ollaan. Suomessa siis ei rauhanpiippua tule poltella, mutta mestoja kyllä löytyy, jossa kannabis on laillistettu. Esimerkiksi hiukan ironisesti useammassa jenkkien osavaltiossa. Jos joskus pyydätte mua tekemään part 2 tästä, niin siinä varmaan päästään vähän syventymään laillistamisprosesseihin ja muuhun vastaavaan. Ei nyt kuitenkaan heti ensi viikolla kiitti. Hei, siinä oli tämän viikon jakso. Juteltiin vähän kantsusta, elikäs Jonne Biksestä. Ja jos opeitte yhtään mitään, niin jättäkää peukkuja. Jos mä oon teidän mielestä maailman komein, niin tilatkaa kanava. Taisi lähteä kaikki loputkin tilaajat. Ja muistakaa ehdottaa ensi viikon aihetta. Eli äänestätte siellä peukuilla mulle ensi viikon aiheen. Jotain positiivista. Kiitti. Ja seuratkaa Snappi. Seuratkaa Snappi!